Voisi ajatella, että me lintsataan, kun me ollaan vaan täällä pitämässä hauskaa. Ihan ajateltu sitä, että mitä se paljon se vaikuttaa, olisi kiva olla joku vertailuryhmä, että joka päivä liikuntaa ja aika paljon luonnosliikkumista. Kuin se vaikuttaa niin kuin energiatasoon ja aktiivisuuteen ja aivojen kehitykseen. Ja siitä olisi ihan, mulla on sellainen vankka ajatus jotenkin, että lapset liikkuu niin vähän nykyään, että tästä on hyötyä, että 6 vuoden päästä, että jos ne olisi keskimääräisesti parempi kuntoisia. Ja sillä lailla, että sitä kautta luottaisi itteensä, niin sitten ne olisi saanut jo tosi paljon. No mitä? Etelä-Sipon koulu 1A. No tuun kirjoittaa tähän vai? Niin. Muillekin. Rauno, siitähän Niku voi tulla sun päälle. Nyt vähän treenataan. Hei kaikki vähän tänne päin, tulkaa niitä lähemmäksi, kuulette. Nyt koitaan tehdä niin, että jokainen kun kulkee jonossa, sun pitää huoli, että sä näet missä sun edellä kulkeva menee. Muuten jossain kohtaa huomaat, että nyt onkin edessä jo ketään, sä lähdet menee ihan omiin teitä. Yritetään, että kaikki tulee ulos tuolta toiselta puolelta metsästä siitä kohtaa kuin minäkin. Eli tämä jono pysyy katkeamatta. Tarkoittaa, että ei hirveän kauan voi ruveta katselemaan matkalla jotakin. Et pitäkää sillä edellisen selkä näkyvissä. No tää meni ihan samalla tavalla kuin viimeksi, vaikka nyt viime kerran me ei sanottu, mikä on tämän harjoituksen tarkoitus, että silloin se katkesi ihan luonnostaan. Ja, mutta meitä on näin paljon, melkein 60, niin nyt kun mä olin sanonut tämän, tähän tuli hirveä ruuhka sinne alkupäin, kaikki yritti pysyä mun perässä. Ja sitten me joudun melkein puolijuoksua pitämään, että silloin luultavasti takapäin oli aika vaikea pysyä perässä. No kun mä näin varmaan sut 10 metrin päässä vasta. Tästä voisit taas tulla koulussa. Sitten mä ajattelin, jos mä oikasen, että mä en hyppääkään ton kepin ylle. Ja ilmeisesti niin kuin Juhani sanoi, että jotkut alkoi leikkimään, silloin hän ei ottanut vastuuta takana tulevista. Niin oli jo heti, kun oli lintu ja höyhen, niin ruvettiin tsiikailla, että mitä tässä on, että oho, porukka. Niin, tällä vauhdilla ei voi tosi kauan pitää tuosta taukoa. Ja sit kato, se on aina parempi, että tulee joku pieni virhe siinä, että on pienemmän. Niitä ei saa vahingoittaa. Saa vain katsoa. Kysytte ensin, että nuijapäät, että haluuks ne, että niitä hätytetään. Se oli se 3 minuuttia. Ne kuunteli tosi tarkkaan ja kommentoi jotain. Ja sit siinä, kun se, että rupeaa sitten enemmän vääntää ja kääntää ja kirjoitetaan vihkoja. Itse asiassa kun me oltiin jollain kurssilla, me puhuttiin sitten meidän liikuntaa, kun meillä on joka päivä liikuntaa, jotka on metsissä juostu aika paljon. Ja kun sekin on niinku tavoitteellista, että liikeaisti kehittyy ja kaikki nämä jutut, niin oliko se kun me oltiin, joku sanoi, että eikö ne sitten villinnyt siitä, että kuinka te saatte ne sen jälkeen. Mä olin semmoisessa keskustelussa, muistan kuka se oli, että just niitä ihan päivästä näytöstä, että kuinka sitten saatte ne rauhoittua ja tekee. Että selvästihän se on, että jos se jää pois, niin on paljon vaikeampi niiden työskennellä. Vaikka kyllä siinäkin on ihan perä, että kyllähän ne eräällä tavalla villintyy, ehkä silloin syksyllä enemmän, mutta nyt ne on niinku tottunut siihen, että lähes tulkoon joka päivä lähdetään tuonne ulos, ollaan puoli tuntia, jopa 1,5 tuntia siellä ja mennään vapaasti, niin no mun mielestä ehkä niinku tottunut siihen, että okei sen jälkeen tullaan taas. Ekalla kerralla heti ole, että ne olisi niinku jotenkin rauhoittunut. Niin eikä ne tarvitse, että miksi tarvitsisi olla niinku rauhoittunut, että se on usein koulussa niinku flegmaattisuutta. Kyllä mullakin joku muutamia poikia on just nämä, niinku, että nehän sitten sisäänkin tulee, että onhan ne niinku, mutta niille pitää olla nopeasti tarjoa se tehtävä. Niin, kyllä ne alkaa sitten niillä sitä puhtia, että ne alkaa nyt tekemään. Se vaan kanavoida se energia. Niin nimenomaan, että nopeasti sitten jotakin, kun se, että ne kanavoi sen jonnekin muuhun huuhaan. Kyllä mä luulen, että noin tommoset vilkkaatkin, niin ne varmaan sit nauttiikin tosta ulkoilusta nyt jo. Ne on osannut ottaa sen kaiken irti, kun ne pääsee tonne. Niin ja se on mun mielestä semmoinen ihan selkeä ero niin sanotusti normaaliluokkajuttuun. Että koska me ollaan, mun mielestä mä oon siitä hirveän tyytyväinen, että me ollaan pidetty siitä hyvin kiinni. Joo. Että se ei ole niin kuin jäänyt pois. Se on tuntunut hyvältä. Se on, että aamulla on treffattua ulos ja se on niin kuin, ja mulle näin se on porukka esimerkiksi, että aika vähän on ollut nyt verrattuna syksyyn just niinku tappeluja tai riitelyä. Niin se on niinku vähentynyt. Kyllähän vaikka niinku niitä oli joka päivä. Syksy oli kyllä. Kyllähän siinä jo. Mä meinaan, että tämä niin iso porukka, niin luulisi, että kyllä se on niinku, se on just se ulkoilla yhdessä. Nimenomaan. Ja kyllä mä luulen kanssa, että kyllähän tässä niinku munkin porukassa, joka on ehkä ollut vähän semmoinen musta tuntuu, että täällä oli enemmän niitä sellaisia käsikähmiä, kun täällä tytötkin oli välillä niin hanakoita toisiinsa kiinni. Kyllä se on hirveän paljon niin kuin, mun mielestä vähentynyt. Ja se, että nyt jos joku tulee jollekin ja tekee jotakin, niin ne on niin kuin vähän silleen, että miten sä tulit, kun syksyllä oli, että no taas toi läppäs tai tälleen. Että se on jo niin kuin mennyt ohi mennyttä elämää, että nyt ei enää ole sitä sellaista läpsimistä. Koko ajan niin kuin
haeta sitä omaa paikkaa ja sitä reviiriä ja kiehata. Ei, ja vaikka ne jostain niin tappelee, niin ne ei ole sit saman tien painimassa. Joo. Ja tämä vappuhulinapäivä, mikä oli, niin mun mielestä siinä oli kiva huomata, että useimmiten ekaluokkalaiset, kun ne on, varsinkin kun ne on meidän koulussa yleensä ollut tuolla omassa lossissaan, että vähän ehkä silleen niin semmoisessa niin suljetussa tilassa, mutta kuitenkin. Sitten kun ne pääsee niin tänne kouluun, niin sit mennään. Meidän oppilaat, ne oli niin kuin ihan... Se oli hirveän helppo päivä mullekin, kun mä ajattelin etukäteen, että kuinkahan monta tappelua saa selvittää ja kuka on missäkin, niin ei kuinka mitään. No eikö täällä ole vähän ilmaisia, että ekatokaluokkalaiset ei olisi mukana, että kun ne ei vielä osaa, oli niin tätä justiin. Viime vuonna ainakin oli vähän niin. Ja nyt ne osaa hakea nyt. Kyllä, ei ollut mitään ongelmaa. Mutta se on, me on harjoiteltu, että sitähän pysäkkipäivä on just semmoinen meidän lapset harjoiteltu selviytyy myös työtapa. kaauksessa. Kyllä, joo. Kun se on vähän järjestäytynyt se kaos, niin ei ole mitään hätää. Siinähän se yökoulu oli niin samantyyppinen. Ne hyödynsi sitä kokemusta siis hyödyntää. Ei tarvinnut niin paljon selittää, että mitä nyt tapahtuu. Niin. No, me nytkin ollaan tämä ulkoisuuden henkireikä, että jos näyttää, että siellä ei ole porukat niin kauhean intoutuneita siihen paikallaan tekemiseen, sitten voi niinku, että okei, että pudista pelaamaan ja että voi olla vähän pitempi ulkoilut, että sillä voi niinku purkaa niitä paineet selkeästi. Ja musta nykyään sekin on jännä tuon hirveän, että just se, että me ei organisoitu näitä ulkoiluikaan. Kyllä nyt me lähdetään tähän pihaankin ja siis melkein, no joku voi tuossa sanoa, että mitä mä tekisin, no niitä vähän vaikeuttaa kavereita, mutta kaikki ne alkaa tekee niin tässä jotain. Joo, tosi vähän on kyllä, ei ihan heti tule mieleen. Joku muutama ehkä tyttö saattaa joskus tulla vähän, että kun on jäänyt kaveri porukalle, että ne on tytöt on vähän sanonut sitten, että ei ole samat säännöt. Niin. Kyllä mä muistin, että syksyllä oli paljon enemmän tullut heti kysyä, että mitä mä teen. Niin, että kyllä nyt löytää sen paikkansa heti tuolta. Vaikka syksyllä sitten, kun ne pääsi siihen tekemiseen, mitä se sitten olikin, niin kyllä niitä urakalla sieltä huudettiin pois. Saatiin tuli luokkaa tai ihan puolet on jossain. Tänäänkin siellä oli se 3 kundin jalkapalloa potkimassa, oli melkein puolet tunnista. No, mä kerron. Eli tässä on väreillä ensinnäkin ilmastu tiettyjä niin sanotusti aineita tai juttuja. Eli kaikki keltaiset tarkoittaa sitä, että ollaan jollain tavoin erilaisessa ryhmäkokoonpanossa. Joko on niin, että on A- ja B-ryhmä oman luokan sisällä, tai sitten se, että ryhmää vetääkin Rauno mun luokassa tai mun ryhmässä. Tai sitten, että meillä on molempien ryhmien lapset ihan sekaisin. Tai on jotain tasoryhmiä tai jotain muuta. On omat luokat. Sinisissä on sitten oma ryhmä. Niin, silloin on koko oma ryhmä niin kuin kasassa. Sitten on tämä punainen on se, että meillä on liikuntaa tai sitten on nyt OTkin laitettu siihen sivun mukaan. Niin. Ja sitten on toi ruskea on tuo käsityöaskarit, joka on ihan eriksensä. Niin, ja uskonto niin, on eri opettaja. Mutta lähinnä nämä siniset ja keltaiset tunnit, niin nehän on, jos me hyvin paljon vaihdellaan ja tehdään ja ollaan kimpassa ja näin poispäin. Ja nämä alkutunnit, paitsi silloin torstaisin, niin nämä on just niitä ulkoilutunteja. Että lapset kun tulee 9, niin ensin treffataan luokassa ja sen jälkeen sitten lähdetään ulos. Milloin sitten pidemmäksi aikaa, milloin lyhyemmäksi aikaa. No, tämä on nyt aika hyvin vielä rytmittynyt musta tämä meidän viikko, että tämä meidän niin tehokkain työpäivä on just keskellä viikkoa niin kuin pitäisi ollakin. Ja sitten sattuu mennä aika hyvin, että me on saatu nämä niin kuin loppupäivät niin kuin oman luokan tunteet. Se on tosi tärkeää, että voidaan lopettaa yhdessä. Tämä alku ei nyt sitä aina ole onnistunut. Että sekin olisi tietysti kiva, että olisi alussa ja lopussa aina, jos olisi ihanteinen tilanne, niin olisi aina oma luokka. Mutta sitten kun eri aikaan tullaan, niin se vähän sekoittaa. Niin. Varsinkin tuossa alkupäässä se sekoittaa aina. Mutta tämä on just tämä ryhmäpäivä pysäkkivaihto, niin se on kyllä, sen huomaa, että se on kyllä näihin oppilaisiin jo mennyt täysin. Että ne tietää kyllä, että mikä on homman nimi. Ja se ei ole enää se ryhmän vaihtaminenkaan enää semmoinen. Muistan ne ekat pysäkit, kun se oli ihan kaos. Niin oli, että ne oli ihan, että minne pitää mennä ja missä. Se lähti aika nopeasti. Joo, ja nyt kun me ollaan pidetty sitä samaa kuviota koko ajan, että tästä tonne, sieltä tonne. Ja sitten aikuinen on yleensä samassa paikassa. Joo, se on varmaan kanssa vaikuttanut siihen. Oli kyllä. Mutta tämähän on ihan selkeästi antanut ryhtiä meidän työlle. Joo, hirveän tärkeää. Että se oli niinku ihan ehdoton, että me tehtiin toi. Että se on, kyllähän me yllättävän tärkeä yksi paperi. Mehän tehtiin aina suunnittelukirjan vähän tämmöistä näin, mutta se oli niinku, sit oli jotenkin niin helppo lipeä. Että sit vaan, että oho, no ei me nyt oltukaan, että ajaa, oliko meillä niinku pysäkit. Mutta jotenkin
tuli niinku semmoinen olo, että tämä on semmoinen hyvä punainen lanka, että näin. Niin ja sehän jää nyt Joka tästä päivällä on semmoinen yksi runko tavallaan. Niin, se suunnittelu se auttaa. Niin, siitä suunnittelusta, että nythän tuntuu aika hyvältä, että tässä on merkitty nyt meille vielä 2 tuntia, kun meillä oli ennen tässä kohtaa oma niinku viikkosuunnittelu ja sitten koko ajan oli niinku pulaa siitä arvioinnista tavallaan ja sen toiminnan niinku kehittämisessä aikaa. Nyt meillä on niinku tämä tiimikokous tässä maanantaina, eikö niin? Ja tästä varmaan oikein ruvetaan kirjoittaa nyt pöytäkirjoihin, niin mä oon laittanut kansioon nyt, mulla on näitä oikein välilehdet. Ja sitten tässä on niinku meidän suunnittelu, just tällä hetkellä kun me nyt tässä ollaan, niin suunnitellaan seuraava viikko. Nämä on, siis nyt tuntuu ainakin, mä vaan mietin, että kun on jos on 2 paikkaa, niin tuntuu niin hirveän paljon enemmän kuin se 1 paikka. Kyllä. Mun mielestä ihan ehdottomasti ensi vuonna se pitää olla se 2 paikkaa ja satsata siihen arviointiin ja siihen ylipäätään viikon läpikäymiseen ja juttujen niin se purkaminen, se tuntuu varmaan meistä niin kivemmalta. Mulle tulee mieleen se, että koko ryhmänä, niin mun mielestä me ollaan onnistuttu siitä mitä se syksyllä oli, mitä me haettiin, ne tiettyjen rutiinien niin kuin löytäminen ja niihin niin kuin rytmiin pääseminen, niin se on niin kuin lähtenyt ihan hyvin. Et syksyllähän se oli hakemista sellaista, että mitä tässä oikein menee, mutta nyt mun mielestä on ihan semmoinen selkeä, että rutiinit on mun mielestä sen niin hyvin hallussa kuin ne tarvii tässä vaiheessa olla. Ja kyllä mä tulin luekkeneeksi ne meidän tavoitteita, mitä kesä kirjoitettiin, pitäisi kirjoittaa se toimintasuunnitelma nyt ilmeisesti. Niin kyllä ihan hyvin osattiin asettaa tavoitteet, että kun siinä oli taas ihan ensimmäisenä, että säilytään tämä motivaatio, tällainen niin kuin iloinen, innostunut ilmapiiri. Musta mä oon siihen hirveän tyytyväinen, että näyttää siltä, että jos se nyt ihan sama, niin kyllä hirveän usein on niin kuin edelleen niin kuin aika kova into asioiden tekemiseen. Että se, mikä just se on tavallaan ajateltiin silloin, että se on niin kuin lapsille ominaista lähteä niin täysin tekemään jotain asiaa. Että silloin niin kuin yritetään, että ne saa tehdä sille, että ei tarvitse jarrutella koko ajan tai jotenkin houkutella tai että se semmoinen luonnollinen energia, että sitä voisi käyttää siihen työntekoon, niin aika usein onnistutaan siinä kuitenkin. Että. Pysäkit. Pysäkit. 4 pysäkkiä, kun on 4 aikuista vetämässä niitä 4 eri tilassa. Useimmiten meillä on 3 luokkatilaa käytössä. Ihme, kyllä meidän kesti aika kauan älytä tää jostain syystä. Niin? Kyllä se ihan tosissaan ei tullut sillä ajatelleeksi. Ja sitten katsottiin, että kun meitä on 4 aikuista, että miksi se niinku voidaan. No sitten oli se tilojen etsiminen. Kyllä mun mielestä meillä oli se idea heti, mutta se, että sen toteuttaminen. Kyllä mun mielestä se syksyllä niinku siitä jo puhuttiin. Heti, että jes, meillä on 4 ihmistä. Käytetään. Mutta sehän oli aluksi sitä, että kun tuo aulasta, että nythän tämä pyörii, kun meillä on 4 fyysistä tilaa. Että on tietokoneluokka, tämä luokka, käsityöluokka, tämä luokka ja tuo luokka. Ja sitten lapset kertaa aina myötäpäivään, että tietää tämän. Ja, no siinä on vähän ongelma tässä ajastamisessa vielä, että kun ne ei, mutta se on... Se nyt johtuu aika paljon siitä, että eri pysäkistä tehdään eri asiaa, niin sitten se pakosti ei voi odottaa kaikissa sitä samalla aikaa. No ei mennä tämän päivän pysäkit, käydäänkö? Mun mielestä se on mennyt ihan hyvin. Lapset on oivaltanut sen, että niillä on se lähtöpysäkki, lapset jaetaan niihin omiin ryhmiinsä ja ne tekee siellä ryhmässä jonkun jutun. Ja sitten kun opettaja sanoo tai seuraava ryhmä on tulos, niin tietää, että me siirrytään seuraavaan paikkaan. Ja se on jännä, että mä mietin vaan, että ilmeisesti 20 minuuttia, mikä me nyt on pysäkkiä ruvettu laittaa, se voi olla, että se onkin semmoinen niin tehokkaan oppimisen aika. Kyllä varmaan. Käytännössä oppitunnista on 20 minuuttia ehkä käyttävistä tehokkaasti opiskeluun. Että se vastaa ihan... Se mieluummin, että siellä pikkasen niitä niinku kesken tuossakin jotkut. Joo, mulla oli vähän niinku se homma ja kesken on parempi, että tätä tehdään niinku aika kyllästyttää, mikä usein... Niin nimenomaan sit niinku, että no niin, mitäs nyt sitten. Mulla on myös monet, oli kun ne sit niitä kirjaimia rupesi tekemään sanoja ja tällä näin, niin sitten mä vaan heitin, että no hei, te voitte joskus tunnin alussa leikkiä tätä. Ne olivat, niin joo, hei, tunnin alussa voi tätä niinku tehdä. Että, kun oli, että ei me haluta lähteä täältä vielä pois. Mä no, että... No, mulle tulee ensimmäisenä se mieleen, että nythän me ollaan tätä pomopari juttua tässä vedetty ja pikkasen laajennettu sitä, että pöydässä onkin yksi, joka on pomona ja hoitaa, niin sen eteenpäin niin kuin vieminen. Et enemmän vastuuttaa sille yhdelle oppilaalle, joka niin kuin eräällä tavalla pyörittää sitä ryhmää ja jokainen joutuu välillä olemaan se pomo siinä. Et nyt ne vielä aika paljon tukeutuu vielä siihen pari juttuun. Että se niin kuin
pikkuhiljaa eteenpäin vieminen niin kuin ensi vuonna. No kyllä ei me oleellisesti muuteta tätä työtapaa, että kyllä me varmaan jatketaan ja kehitetään tätä, että nämä on ollut rohkaisevia nämä tulokset. Siellä Lasse ja Sofia vakoilivat lukutaitoa. Mä pötkötin sohvalle, että luomisessa äänikkäästi. Hän on hyvin kanssa. Tulee sen samaan. Lauri ostaa 28 markan maksavan palapelin, 20 markan maksavan Kato vähän se kamera. Hajasti sen. Oikein. Haluatko joku tehdä itse? Ottakaa oma viikko ja tehkää sinne ja sitten parin kanssa laitetaan. Parille teette tämmöisen viikon. Näitä juotaan sulla. Niin tästä vapaasta leikkimisestä. Moi Tiina! Moi! Musta oikeastaan millainen ero on siihen, kun viime syksynä tultiin ekoa kertoi tänne. Mutta ei me silloinkaan organisoitu kyllä Ei me leikkejä. olla oikeastaan koskaan organisoitu yhtään leikkiä. Ainoastaan jos meillä oli joku pesänrakennusjuttu tai tämmöinen näin. Ja silloin tässä syksyllä mä pidin sen yhden cocktail-jutun tuossa välissä, mutta aina eihän tää... Mutta nyt tuntuu tietysti, että tuskin päästäänkään tänne tällä ensimmäistä leikkiä. Että Niin, tää levii semmoisen huutoetäisyydelle. Aika hyvin tää on pysynyt, että me ei ole mitään niin aloitteita ikinä rajattu. Ei oo. Et huutoetäisyydelle kyllä kaikki on aina, kun me huudetaan, että lähdetään, että ne ilmestyy tuolta puselikoista. niin. Vihelletään ja huudetaan, että nyt Joo. lähdetään, niin kyllä ne kaikki on aina ollut. Et itse asiassa mehän ei tiedetä, että kuinka monta leikkiä ja millaisissa ryhmissä tässä nyt tapahtuu, mutta useampia joka tapauksessa eri suuruisissa ryhmissä. Mä just tuossa ajattelin, jos olisi kiva nähdä niinku ylhäältä päin jostain helikopterista, Niin olisi. että näkisi sen, voisi nähdä, että miten se niinku, ketkä menee reuna-alueelle ja ketkä on tässä lähempänä ja missä mitäkin. No semmoinen käsitys mulla on, että tytöt pysyy enemmän tässä vähän lähempänä kuin pojat. Ja pojat saattaa vaaleilla aika pitkällä Tuossa kun kiinni. tuo sotaleikki, osa tytöstä on kai siinäkin, mikä nyt on aina jonkinnäköinen sotaleikki, kuuluu organisoida. Sitten on näitä tällaisia taiteellisempia ihmisiä, jotka tekee askartelee täällä jotain niin pienissä ryhmissä, se on selvästi. Tämmöiset toiminnalliset tyypit etsii sen jonkun sotaleikin tai jonkun hippajutun ja sitten jotkut haluaa askarella täällä. Ja jotkut istuu vaan ja juttelee tai tutkii jotain luonnonjuttuja. Joo, näin on. Niin kyllä me niin hirveästi uskotaan tähän vapaaseen leikkiin. Tässä on, että oikeastaan just se, että mitä vähemmän me niin asetetaan niitä sääntöjä, ne itse keksii ne toimivat säännöt ihan selvästi. Ja sitten on just tämä sosiaalinen itseohjautuvuus, joka meillä on tavoitteena nyt tänä vuonna, niin tämä on, kyllä nämä vapaat leikit, se on vaan, että nykyään lapset pitää viedä ja antaa se mahdollisuus, koska ne on kodeissaan niin yksin tai kaverin aika paljon kuin videoääressä tai jotenkin, että ne ei tämmöiset kimppaleikit, mitkä mun lapsuuteen kuuluu, niin nyt pitää antaa se tilaisuus niille. Ehkä se on sitten koulu. Mut kyllä me varmaan siksi annetaan tälle aikaa, että me ajatellaan, että me saadaan tästä takaisin. Kyllä. Niin vanhempien kanssa tästä juteltu, ne on vähän sillä epäluuloisia, että me ei sitten niinku tehdä mitään, mutta mehän yritetään tehdä vaan silloin, kun meitä tarvitaan. Et ei semmoista epätarkoituksenmukaista puuttumista. Ja se voisi vielä oikeastaan ajatella tänne ulos tulemiseen, että ehkä alkusyksystä oli jollakin vielä se, että mennäänkö me Purtsille, että ei jaksa kävellä. Mutta nyt on niin se taas häipynyt, että nyt on melkein jo kuullut, että jipii Purtsille, että tiedetään, että nyt... Tiina! No? Meillä on yllätyksiä. No mulla ei ole mikään yksi, tää sortu jo.
sortunut yllätys. Niin. Mutta sitten siitä niin viime vuodesta ja keväästä tähän syksyn muutos, niin ainakin mun ryhmässä niin oikeastaan nyt niin on huomattu, että on paljon tullut muutosta. Vaikka sitä ehkä alkusyksystä vielä huomannut, ja se oli vielä semmoista hakemista ja näin, mutta niin esimerkiksi eilen oli, että me kuunneltiin nauhalta satua. Viime vuonna kun sitä tekin, niin sitten ei oikeasti tullut mitään. Siis se oli ihan sama. Kaikki teki omiaan ja jutteli ja ihan mikä siellä vaan joku ääni vaan pöpötti jotain. Eilen kun sitä kuunneltiin, niin kaikki kuunteli. Ne sai piirtää samaa. Mä vaan sanoin, että ei puhuta, mutta saa piirtää tai jotain tehdä. Siis me oltiin niin Marikan kanssa haavi auki, että tässä ollaan, näin tää on. Olemme tehneet itsemme työttömäksi. Ne jakso kuunnella, mutta viime vuonna me muutama kerran sitä kokeiltiin, niin se oli pakko lopettaa, ei se tullut mitään. Ei kukaan kuullut mitä niinku siellä sadossa sanottiin. Se mitä paljon viime vuonna mietiskeltiin, tai mulla on aika sellainen olo, että tämän tyyppinen koulu kun nyt on, niin se on useimmille alkaa koulu liian aikaisin. Ja sitten vielä aika monet vanhemmat haluaisi siitä huolimatta tuottaa aikaisemmin kouluun. Vaikka me on helpotettu niin kuin näin paljon tavallaan tämmöistä teoreettista. Tai just vaan, että minkälaista väkivaltaa siinä oikeasti tehdään, jos on se perinteiseen kouluympäristöön istutetaan sen ikäinen. Että pulpetis hiljaa tehdään tehtävän. Siis mun mielestä se on aikamoista nutistamista. Niin, tässä tilanteessahan voisi olla hirveän tyytyväinen, jatkaa vaan tälleen näin. Ja varmaan menisi ihan okei näin, mutta kuitenkin kyllä niin kuin, mä luulen, että sulla on yhtä lailla kuin mullakin, että semmoinen, että ei tyydy tähän, että haluaa niin kehittää koko ajan eteenpäin ja löytää parempia juttuja ja ratkaisuja. Ja just se toisitamme oppiminen, että, että sä teet juttuja ja mä teen juttuja luokasta, josta me ei tiedetä. Me haluttaisiin tietää enemmän ihan siitä paitsi käytännön työstä näistä ideoista. Että sitä voisi niinku syventää. Et sitä mä ajattelen, että sen takia tietysti jos on yksi iso luokka, niin jää työtä, niin sitten siinä kyllä seuraa se, että tehdään niinku tavallaan vaan ehkä yhdellä tavalla koko ajan. En tiedä miten tapahtuu. Et meillä on mahdollisuutta kyllä tässä niinku enemmän vaihtaa ideoita, jos me niinku opitaan se. Et se on se, mihin me ei olla tyytyväisiä. Ehkä täytyy sitten vaan uudestaan niinku jotain tavoitteet asettaa ja sitten niinku toimia sen eteen. Mutta toisaalta niin onhan tässä niinku paljon saavutettu musta kuitenkin tämän reilun vuoden aikana. Ja niinku suurin osa on toteutunut oikeastaan niinku tästä niinku työmallista. Se työmalli on toteutunut varmaan niin kuin me on haluttu. Kyllä mä sinänsä niinku kokonaisuutena näyttää, että meidän toiminta aika paljon tukee meidän koulun kehitystoimintaa kyllä. Että ei me olla niinku yksin tässä. Mutta ehkä just tämän alkuopetuksen suhteen, niin tästä me on pystytty ehkä poikkeamaan vielä enemmän kuin meidän koulussa. Joo, kello on 12. Sara ja Heidi, viitsittekö lähteä porukan kanssa kouluun? Toisaalta tää on just sellaista, että tää on kiinni meidän persoonista. Tää on nyt sen näköistä työtä, kun meille sopii. Että ei se niinku, ei vois millään tätä reseptiä sanoa, että tehdään näin, että tää on hyvä juttu. Se pitää kyllä sopia. Tää sopii niinku meille. Saa lähtee, joo. Hyvää viikonloppua. Se mikä on niinku, mun mielestä onnistunut älyttömän hyvin se, että se meidän keskinäinen yhteistyö. Siis se, että se vähän mitä me keritään suunnittelemaan ja miten me toimitaan ja näin, niin siis hirveän vähän mitään sellaisia, että niinku ylipäätänsä konflikteja keskenämme tai tehty nyt näin ja noin ja näin. Että semmoinen äärimmäinen mun mielestä venyvyys kummaltakin, että joustavuus. No nyt jos mä kiteytän, että se minkä takia tämä menee aika hyvin on se, että meillä on varmaan edelleen tämä niin oppilas- ja oppimiskäsitys on meillä aika yhtenevä. Että me halutaan, että
että oppilaat on vuorovaikutuksissa meidän kanssa ja keskenään, että oppiminen on paljon vuorovaikutusta, että kaikki oppii toisilta, että on semmoista aktiivisia työmenetelmiä, että just tämä elinikäinen oppiminen ja että oppiminen perustuu paljon elämyksiä ja tekemisiä ja käytetään niin kuin liikkumista, tämmöistä, niin se on niin kuin muuttumaton. Ja sitten niin kuin, ne ongelmat, mitä meillä on ollut, meillä on niin kuin koko ajan tässä. Niin koko ajan, niin kuin, että niitä ei pystytä